maku on meille huippujuttu. Kato, vaikka me tehdään sinappia, se lähtee monesta erilaisista sinapin siemenistä, niiden koosteista ja käytetään erilaisia raaka-aineita. Välillä on tulista, välillä on sitten tämmöistä miedompaa, lempeämpää makua. Niin se on hieno kokemus. Minä olen Arto Tölli ja me ollaan tällä hetkellä maustajalla Pyhännällä. Tuotekehitys on meidän toiminnassa hyvin keskeinen tekijä. Meillä on tuotekehitystiimi, jolla on tärkeä rooli. Mutta sitten toisaalta se, että me testaillaan kotona näitä meidän tuotteitamme ja maistellaan ja jaetaan niitä kokemuksia, niin se tuo siihen sellaista jotakin niin kuin erityistä, jota ei välttämättä ihan joka paikassa pääse kokemaan. OP ja maustaja yhteistyö on alkanut varmaankin vuodesta. Eikö se ollut sieltä 72 ihan yrityksen perustamista lähtien? Niin, se on ollut. Joo. Niin se on ollut ja sitten tosiaan tiiviimmin tuossa reipas 10 vuotta sitten. Niin. 2014 elettiin maustajalla hyvin mielenkiintoisia vaiheita. Oltiin juuri vuodenvaihteen tietämillä allekirjoitettu iso merkittävä sopimus Unileverin kanssa siitä, että Turun sinapin valmistus siirtyy maustajalle. Meillä oli edessä 1 000 000 euron investoinnit ja me tarvittiin siihen rahoitus. Sen tiimoilta me tavattiin monta kertaa. Ja joka kerta on sitten päästy yhteistyöhön. Niin ja toisaalta tuntuu siltä just, että mielenkiintoista nähdä, mihin se raha, kun rahoituksesta on niin. Kyse, mihin se raha käytetään konkreettisesti? Niin kun mitä sillä sitten käytännössä tuotetaan? Kyllä. Ja kun sen pääsee näkemään sitten tuonne tuotantotiloihin, ja. Että tuohon ne rahat on käytetty. Me ollaan koettu suureksi vahvuudeksi se, että me pystytään saamaan nämä pankki- ja vakuuttamispalvelut samasta pisteestä, saman luukun kautta. Se tuo niin kuin vaivattomuutta siihen yhteistyöhön. Ja sitten tietysti kun on kyseessä iso kokonaisuus, niin kyllä mä sen uskon, että sillä on meillä myöskin taloudellista. Mun mielestä meidän yhteistyö on hyvin mutkatonta. Tietoja saa aina kun tarvitsee ja itse asiassa sitten myöskin teiltä päin ollaan monesti yhteydessä, että haluaisit tulla kertomaan asioita meille. Pankkisalaisuudet ja salassapitovelvollisuudet sitoo, mutta meidän yhteistyö on avointa sillä tavalla, että me koetaan niin, että tämmöisellä avoimella yhteistyöllä me ollaan molemmat voittajia. Kyllä.